Siinäpä on pyörimisesto laippo. Siinä on se isompi yksi. Toinen on työpöydällä ja tuossa on sitten se tukitassuun katta jalkaan se uusi korvakko. Se on nyt tämmönen kantikas niin kuin se alkuperäinenkin oli. Pidetään sama muoto. Nuo pitää ruveta hitsaamaan seuraavana kiinni. Morjesta vaan, tuli palametallin leikkeet, itse asiassa tuli jo viikko sitten. Siinä ei mennyt 4 vai 5 päivää kun tilasin. Niin soitti varttia vielä 4 sieltä, että tuutko heti hakemaan. Mutta en minä vielä joudu. Hajin vasta nyt, niin makasin viikon siellä. Tuossa on Setorin penkin rauta. Tuolla tuo R, niin melkein onnistuu. Ei ihan. Tuo oli vähän hankala nopeasti selvittää tuo R tuolta, mutta ei tarvitse kuin pikkusen nokkaa tuota laikalla ottaa noin, niin sitten se menee siihen. Tää aika hyvä siitä tuli loppupelissä. Tuota pitää vaan tukkea tuotakin enemmän. Niin kuin nuo alkuperäisetkin on tuolleen vääntynyt. Eipä tarvitse koko Setorin penkkiä pitkiä aikoihin. Läpi hämähäkki tehdä seittiä siihen ihan rauhassa. Siinä on semmonen suoturi sen kanssa. Sitten otin palametallista vähän paksua lattaa tuon sermin kiinnitykseen ja sitten tulee tuosta yhteen etuakseli juttuun tulee kanssa rauta. Katsotaanpa mikä on palametallissa nyt kompensaatio ollut. Tuo on 40 milliseksi piirretty tämä reikä. No 40 ja 0,6. Eli tämä on erittäin hyvä tappiliitoksiin tämä reikä. Tännehän se rupeaa menemään, kun sen tuonne natkutteluu. Paitsi mulla on tuollakin pieni röhmä tuolla tapissa. Joo, kyllä tänne lähtee menemään. Noin. Se on tappiliitoksi hyvä reikä. Jes, ei muuta kuin vaan hitsaamaan nuo kiinni. Jos siinä on semmonen reilu millin vaikka upotus, niin se olisi ihan hyvä. Siihen vaan. Voi kääntäis pahasti. Totta kai se kääntää. Siinäpä. Tuolla horjahin tuohon letkuun, niin huirahti. Siellä ne välttää noihin ruostua tuolla telistössä. Nyt kunhan on jäähty, niin pitää tuonne ne pultille tehdä ne kierrepesät tuohon plugin päähän. Mutta ollaanko niin reilu, että kato tähän mitalla tuohon sun kesken. Tuohon en muistanut vielä suojaa tehdä. En tiedä. Teenkö? Lässi aina uuden nipayssärin. 6,5. Se meni vahingossa kesken. Osuuko vielä kohdalla? Tää saattaa olla semmonen ruma, mutta ehkä toimiva. Se tuo hitsi kutisti tuota kierrettä pikkusen tuonne. Mennään tuo vielä tuo. Se on siinä. Jospa se ei pyöri enää. Tuskin pyöri. Tämä ei nyt niin kutista ovella kyllä. Menenkö mulla tuohon äskeiseen? Kyllä siinä aika pitkälle sama hitsimäärä on. Tätä ei niin kuronut sitten vaan umpeen. Ja kasvatin jännitettä vielä tän. Se on siinä. Ei pyöri. Tämä se aina laskeutuu. Näissähän ei siis on nyt näissä mitään rasvanippa, kun ne tulee sen sylinteriin ne.
nipat. Ja näistä tuli ihan siihen, varsinkin tästä tuli ihan ok. Ja tuolla on sitten porattu reiät, niin saapi jonkun pultin vaikka sokaksi tuonne tai sitten semmoisen ihan normaali rattorisokaan tuonne alapuolelle. Mutta tämäkin pultti ottaa ne sitten kiinni. Pitää ensin 10 millin terällä tehdä tuohon vähän jälkeen, että mihin rupeaa porraa ja sitten ottaa 8 puokki terä ja rytkäisee sillä sitten läpi. Ei jää tiukkaan kiinni tuo magneetti, kun tulee melkein puolet yli tästä levystä. Tämä pitää puottaa alaspäin tuo koneetta. Sua nää onnistuu. Eihän mä tiedä kun jälki saa tuolla, mutta se pitäisi sillä 8 päästä läpi siitä. Sehän osuu vielä kovaa. Kyllä sinne reikä syntyy. Aika kovat kierrokset, en pannut leikkuuöljyä. Enkä laitakaan, kun paskamainen siivota sitten jälkiä pois. Se on melkein valmis se kierre. Ei katkaise tappia vaan tuo. Pikkusen sun 8.4 tuli sitä reiästä, niin se on pikkusen liian nafti tälle 10 tapille. Nyt se on juoksa. Siellä on siisti kierre. On se ihan jees. Eipä se haittaa mitään. Se vähän se on kierros. Sen verran on välimatkaa joka suuntaan. Katkaistu tuo AEC ja se on taitettu 5 astetta. Niin tuli ne tukilaput vaan nyt tuohon taitoksen kohdalle, jos ei ole kahtonut sitä edellistä filmiä. Ei heti ruppe repiemään se tosta rikki, niin onpahan nyt ainakin vähän vahvistettu. Ja se vissiin näin pitää päättää tämmönen tukilappu, että se ei ole katki hitsattu, vaan se tälleen niin kuin suippuna tänne päätellään tänne palakin kylkeen. Siinäpä ne on. Rumaa, mutta jospa se toimii. Otetaan se rasvanippa tuolla. Se on pakko panna tähän arkaan paikkaan alapuolelle, koska sivussa on, tuolla on potero, niin tuonne ei oikein pysty nippaa laittaa. Tässä on rasvaa täynnä se potero vaan sitten siellä. Tuhusuu vaan tätä pienistä reijistä, mitä on jäänyt pihaan. Pakko pistää tää alapuolelle.
Löin jo tuon silimukan tuohon takaisin. Pikkusen pistin kierreliimaa tähän rasvani. Eipä ainakaan karkaa, kun tuli niin paksu hitsi. Siellä on nyt on nippu. Tuo vähän nihkeä pyörimään käsiin, mutta kyllä se pyörii. Tuonne tulee, niin kuin tuollakin on tuo rikka, niin samanlaiset rikathan tulee sitten tänne näin. Niin 8 mm levyistä ja tuolla kun on se holokitus tuolla lapussa, niin samalla halkasiellä tuo rikka tuo. Sinne mutteri. Nyt kun tuo vettää kiinni, niin jospa se jonkun kilogramman ottaa kuormaa tuolla isolla lapulla vastaan. Semmoset pyörimisen estot tuli sitten näin. Katsotaan tuo sylinterin pää kohta, kunhan kipahtaa tuo oikein päin. Mutta nyt se puuttuva asia, eli tukijalka. Se pitää kääntää nytten näin päin. Se jalka tulee siis tähän petilevy alle oikealle kädelle. Sermi tulee tämän levyn jälkeen tuohon heti. Suurin piirtein, kunhan siinä on viiva. Tuossa tuonnepä on tilaa tukijalalle. Tuossa on siis jalan rototyyppi. Mä oon tässä useampana iltana nytten tuota jalkaa miettinyt, rakentanut, sorvannut, tehnyt kierteitä. Ja siinä on nytten, tää pitää pikkusen lyhentää tätä jalkaa. Tää on joku 0,5 metriä pitkä. Siinä on tommonen iso korvakko, hitsattu kiinni, rasvanippa. Tuo on sarana holokki. Tulee siis tappiin näin kiinni. Ja tuossa tapissa liikkuu tämä jalka. Tämä ei kestä päivänvaloa sanoa, miksi tämä on tehty näin. Sillä on nyt liian kirkas ilma tuolla ulkona, kun on sunnuntai-iltapäivä. Jos hämärtyy, niin sitten ehkä pystyn sanomaan. Siinä on 28 mm akseli, siellä on 24 mm kierre. Tuolla piltämän pakalla väännetty kierre, ihan ok siellä. Sitten siellä on tommonen laippa hitsattu tapipäähän kiinni, sorvattu ja oikaistu muotoonsa. Eli tuli niinku laipallinen tappi. En jaksanut vaan täydestä akselista sorvata tämmöstä, niin siksi olin hitsannut laipan tuon. Sitten tuo saranaa varten, tuo tulee sinne kärryn runkoon kiinni, tämä holokki. Siellä on upotus. Ja tuo upotus on tehty silleen, että tuohon on sorvattu tommonen, sanotaan, että sentin korkunen holokki, ja se holokki on hitsattu tähän hyvin ohkaisesti kiinni tähän runkoonsa näin. Ja tuo tappi menee tuonne sisään ja tuo hitsataan tuosta sitten kiinni tuo. Se miksi tässä on hitsattu tämmönen holokkisysteemi näin ja tuommoinen laippa, niin se ei kestä päivänvaloa. Siihen tuli kuningasajatus ja minä en ole yhtään varma toimiiko se, ei varmaan toimi. Mutta siinä on siis sarana, pannaan tuo tuonne kärryn runkoon kiinni. Ja katsotaan minkälainen jalka siihen tulee. Tänne pitää tehdä joku stoppari, että se jalka pysähtyisi tuohon asentoon noin ja nousee sitten noin. Tämän suunnan stoppari pitäisi tuohon rakentaa. Joku lukko tänne yläpuolelle. Ei ole 4 tankoa, ne pitää tehdä tuommoisesta 20 mm lattaraumasta. Onko tuo 100 mm leveä? Ei se oo ku käänlämpöskellä. Hittala syöty. Se on vielä kuuma. Samalla kun tuo vannesaha tuossa jyystissä rauvan palikka, niin hitsasin tuon tapin tonne lutikkaan kiinni. Pitää sorvilla vähän oikasta sitä.
ylimääräinen tuki. Siihen tulisi jalka. Jospa se kestää tuo 28 tappisi. Sitten sen näkee. Nyt on tuossa tuo lukkopalikka, mikä tulee tuohon, kun se on hitsattu kiinni, näkee mitä mä hain takaa. Jos tätä pikkusen ylikääntää suhteessa tähän näin, se on aina niin kuin eteenpäin vähän niin kuin nyököllä. Onko se mitään järkeä? En tiedä, onko se mitään järkeä. Annas takertua vähän kiinni. Siinäpä se nyt stoppaa sinua. Pikkusen ylikääntyy. Ja siellä on sitten hattu tuolla putken päässä nuotavasti. Onhan se vähän lyhyt, kun se on 44 korjaa 45 senttiä ton 10 millin lapun kanssa. Kun ei mahu pitempi tonne petilevy alle ja sen sermi eteen. Tulee tuo kääntö haetolle, niin ei mahu pitempi. Tuolla vannessahan sahaa, tähän tulee tämmönen kettinkilukko sitten systeemiin. Pitää tapin pätkä sattua kiinni. Tuossa on ihan normaali traktorin työkone sokka. Ai kun se on joka paikasta niin kuuma vielä. Tää on vähän huono tapa varmaan kiinnittää tälle. Siinä on vaan riimunpätkä. En nyt keksinyt tälle illalle mitään muuta tuo. Tuo on tuolla tasapinnassa tuo tappi ja tuo holokki. Tähän tulee nylokki sitten aikonaan. Se ei nyt tuo mutteri vaikka kuinka kirri, kun se on tasapinnassa sen holokin kanssa, niin se ei tätä sitten isommin kirikkiin. Saa kilpallaan käsi. Oma hommansa panna telit paikalleen, kun en irrottanut niitä pyöriä irti. Se on vähän painava tuo paketti. Toki täältä puuttuu ne rasvaanipan suojat, mutta mä en tiedä laitanko minä edes. Vaikea ottaa tuon tapin asennusta, jos pistää kupit. Nippoja sapikaupasta. Se on aika matala tuo jalka. Jaksanko mä nostaa sen käsin tuo? Saattaa ihan hyvä jalka. Jääpi 20 senttiä maasta tuo vetosilmukka irti tuolla jalalla ja se on vähän nyököllään eteenpäin tuo kärry. Silloin kun se on nyököllä eteenpäin, niin sehän valluu aina vähän eteenpäin ja tuo kun on nyt muutaman asteen takakenossa tuo, niin se voi olla, että se ei sitä etustopparia tarvitse ollenkaan. Semmoinen vaihtoehto siinä nyt on, koska se on nyököllään massapainasta eteenpäin ja tuo lukittuu kiinni. Runkolakkalan läjäs. Mä oon monta kertaa miettinyt, että tähän niitä tukitankoja, niin kuin monessa kärryssä on, ei ole kaikissa. Nyt tuo sermi on kiinni tuolta noista korvakoista, mitkä tuon viimeisenä hitsasin, ja se panta sillä alla. Jos tuo ottaa tukitangon ja nämä karikathan ei tule mulla millään kiinni, nehän pyörii täällä ja siellä on vaan tuo epäkesko, joka sen sitten tähän suoristaa. Jos tässä on tanko, tuohon lyöpi tukilla, niin sehän vettää tämän karikan perässä. Se ei niinku jäykistä mitään tuossa se tanko, niin en tiedä kannattaako niitä painoksia siihen laittaa. Saattaa ne haitollakin sitten olla. En tiedä miten se sitten on kiinni, jos nämä karikat on irti. Saa heittää kommenttia siihen, jos siinä on joku kikka. Muuta kuin vettää nämä kiinni. Onko siinä joku juju, mitä en hoksaa?
Pultit löytyi tuolla. Se on se syltti. Kyllä se ton jalan pituus on ihan riittävä. Ei tarvitse yhtään olla korkeampi ja tuonne se sitten taittuu. Pitää vaan parempi kiinnitys keksiä sinne. Kärryn runko on nyt periaatteessa vaan maalia vaille valmis. Kaikki hitsaukset on nyt sinne tehty. 15 kiloa on mennyt hitsilankaa tuohon kärryyn ja reilu 3 pulloa on mennyt kaasua. Mutta nyt se on runko valmis, ei muuta kuin vaan käydä talvella muoli päälle. Souvarin tekkoon seuraavaksi. Jomro. Siinä on Kiinan moottori, on se nyt lujilla, vaan nyt se on ilmassa se kärry. Renkaat on ilmassa. Ei koske tuohon norsuun tuo etumaan. Totuuden hetki. 543 ja 4. Melko raskas tuli. Noita liinoja ei ole otettu tuosta nyt vielä poikkeamilla tareilla, eli sieltä tulee pari kiloa, mutta 540 kiloa jää rungolle massaa. Moottorinorsun 500 kilo leima meni yli, mutta on siinä painoa. Sermistä tuli painavampi kuin piti tulla. Siinä on käännössylinterit. Ne korvakot tuli painavammat mitä piti tulla. Ja sitten renkaat ja nuo navaat ja telipalakit on painavammat mitä piti tulla. 350 kiloa arvioin silloin kesällä kun laskin tätä kärryä, että se suunnilleen painaa, mutta tuli pikkusen enemmän. Eli en pystynyt kaikkia laskemaan ja materiaalivahvuudet kasvoi siinä matkan varrella. Jos olisin pysynyt alkuperäisissä materiaalivalinnoissa, niin tämä olisi huomattavasti kevyempi, alle 400 kilon kärry.